Kasvattari aika kuolemaisella. Au. Siitä en mä. Mitähän sieltä kaivat? Green Fairy. What the fuck? No niin, joo. Nää on just niitä, mitkä niin kun tulee. Se vie johonkin mukamas arvokkaan lootin luokse. Ai jaa, lähetään se perään. Let's go! Ja niin, jos lootit tuhoaa, niin sitten näitä ei enää spammaa. No ei me oo löydetty kuin yksi logi. No joo, mutta... Ne asuu siellä logissa. Joo. Kauhea kiire. Se vie ton arkun luo. Mukamas arvokkaan. Ja sit se vaan räjähtii. That's my favorite. Hei! Cloudina potlee, kuka haluu pierun purkissa. I would like fart. Matteri haluu pierun. Ei mulla kattu tupla hyppyy minkäänlaista. Mut mulla on paljon kaikkia muut, niin mä annan tämän sitten varmaan. Sitä ei tullu vaikka sä sitten. Ai, kyllä se sulle menee, jos sulla ei oo mitään. Mä olen jo tupla hyppyy, mut mä osaan uida ja niin edelleen, niin ehkä se on reilua. Näettekö miten lähellä mä olin laavaa äsken? We are quite deep down here. Tää tulee broken maze. Maze? Näytäpä. Milloin on maze? Maze? What the fuck? Wait. Maze me. Hyvää jatkoa. Sulle vaan. Mitä? Pystytkö sä pyörittää sitä? Mitä hemmettiä? Mä pystyn pyörittää sitä, siis no. Jos mä päästä sen, niin sit on tämmönen. Mä enkä haluun nähdä. Se vaan valitetaan, kun tää on broken. Joopa joo. That's pretty cool, though. That's pretty gay. Mistä se hit on? Bruh, siinä on kaks kultaa siinä. You are gay. Mistä se hit on se enchanting? Eiku, en olikaan se... Tinkereli Goblin Army. Niin Goblin Army jälkeen. Hyvin meni! Rip. Kaan sama kohta hitto kuolla. Oh no, it's a spider biome. Oh shit. Spiders. Oh shit! No okei, okay. Se oli joo. Spider biome. Niin just. Päätin karkuun. Dead. Oh shit. Fek! Se menee suoraan laavaan tää meidän reitti. Siis mä en pitää tiputtaa vettä. Kukaan ei jaksa laskea, kuinka monta kertaa me kuollaan tämän sarjan aikana. Kyllä joku fani voi varmaan olla sillä vitu bet. Onko videolla kaikki kuolema? Ei. Niin. Noni. Siis mä oon vaan äijä, kenellä on tipu päässä ja se leikkii hiekkalinnoilla, leijoilla. Moi, mä oon Summoner. Summoner live! Et kuoleeko tohon laavaa? Varmaan. Laavahan kuolee, kyllä! No shit! Oh shit, tämä häkkä jätti äitillä. Olen kuollut. Turha edes yrittää paeta tuota, kun huomaa, että oho. Tässä on liikaa pikkusia matkalla. Mitä hävetti, tää on piilotettu geissiiri. Geissiiri ansa. Gei ansa. Oh. Homo herra ansa. Come on, sir. Osu pien lepakkoon! Sir, you are gay. You are gay. Mihin mä kuolin nyt? Näitä on kyllä ihan saatanasti näitä Fallen Stareja täällä. Mulla on nyt 17. Musta on 18, 19, 20, 21, 22, 24. Holy shit, that broken maze on broken. Mulla on nyt max. Mä pystyn jättämään vielä maahan niinku, ja sit se tekee semmoista tick damagea. Okei, eli se on ihan hullu hyvä. Miten kaukana puuro on? Minulla on nyt max manaa. Mahtavaa. Max manaa. Paljonko sulla on taika-aseita? Minulla on 200 manaa ja 0 maagiaseita. Sounds about right.
Taas soispaiksit. Kuka haluaa? Haluan se toisen meissi. Give me meissi. Tulka auttaa, täällä on kolme chestiä ja täällä on ihan hitosta vihollisia. Mä tota eksyin jungleen. Oh no. Mm. Superior meissi, mä nyt sä tästä tekee 20 makea. Anna meissi. Jos sä oisit oot. Jossain kaukana. Mä yritän koko ajan mennä sinne, mutta sinne tulee koko ajan vihollisia matkalla. Laitetaan kaadetta. Se on toinen flare kuin jollekin. Ei, kiva, kiva. Tulkaa katsomaan. Exportoppa tänne. Ottaa näit muuten. No, ota nyt. Juoksepa tänne. Tu kattoo. Kiitos. Gotcha. Mä oon tässä näin. Ai mitä, mä saan sen meissi vai? No kuka sen otti? Mä otin sen nyt. Kiitos. No niin. Aikamoinen upgrade. Mulla on trident ja toi, se tekee enemmän damagea ja mulla on toi no. Enchanted boomerang. Se on vihollista ollut. Joku homma ei on. Hei, nyt tuntuu siltä, että voi edes pärjää jotain lepakkoja vastaan. Granaatteja. Mitä hittoa? Miks mä räjähdin? Sitä räjätit itse. Siellä mä olin, että ne vittu... Tolleen heti laitoin. Mihin mä laitoin sen? Oh shit. Se. Oh god, mitä hämmetti? Mä räytin itteni päin taas. Missä ees? Siellä ei oo paljon enää. Ai, tuossa laimiakin perseessä. They don't give happy endings. On tää kyllä aika hauska tää. Vähän pukaa nää vitsailee vihaviset. Oh god, siinä on toi skeleton spawner. Joku pistää sen napin päällä koko aikaa, niin sit... Shit! Missä se nappi ees on? Missä se nappi on? Ei tos nää. Se on siinä... Mitä se nappi on? Se mun edes. Toisko se toi... Mä otan se pois vaan toi joku... Mahtaisko joku kulta-armorit riittää siihen katuluun? No. Nervous laughing. Tos varmaan ei siellä korruptio Crimson käy hakeessa niitä orbeja. Pari kappaleet ennen kuin se bossi tulee. Näin. Aivo. Ai niin, Aivo. Täällä saa pissakirja. Pissakirja maa, kyllä. Pissakirja. Facebook. My favorite kind of book. Golden shower. Mennään batterioihin. Eikö se tuli tehdä? Se on kyllä minä, kun sillä Aivo. Oh, yes. Niin, se on soolona taas jossain valtteri. Älkää skittää. Toi, joo. Tää on Silver. Kauhee sooloilija. Kaikki menetty ihan toiseen suuntaan. Et oh shit, Giant Shelly. Selällä on zombi spawneri. Annat Spore-skeleton tulee. What the fuck? Täällä on ansa, mikä tekee laavareijän tänne kattoon. Oh fuck, mitä mä totes tän? Siinä oli ansa, mikä avasi pienen luukun ja mistä tulee valu laavaa. Okei. Okay. Noni. All well, right. I'm gonna be brave. Oh shit, you are gonna be dead. Kuinka paljon sitä on siellä? Mä en tiedä, mä en nähnyt sitä seiliä, mistä tulee. Se avasi niinku hikkelisesti yes. Niinku. Se, eikö se avasi se loputtomaan? Se oli jopa nappi painaa, niin se aukeaa tuon kattoon. Okei. Okay. They don't stop coming and they don't stop coming and they don't stop coming. Siltä se vähän kyllä näyttää, ne. Se varmaan jossain välissä loppuu. Oh no. Sä kutin silti, kun tekee 50 tunnin päältä. Puuro, miten sä oot mennyt tosta, kun tossa on välillä yhden levystä reikää? Hacksor! Jumalauta, kun sitä tulee. nyt sitä tulee jo sinne alas. Niin, sitä just, se alkaa niinku... Se loppuu pian. Mä taisin ehkä päästä helliin. Nice. Our home. Oh yeah! Oh no! Hetkö näitä lava muuten valuu teidän kolon?
Oh no. Actually, no. Toi lauma valuu sinne teidän kaivamaan kolmaan. Niin kannattais huomioida ehkä tota. Muuta kuin se Shelly. Aika hyvin. Laitetaan tähän näin, että se valuu ton Shellin päälle. Ah, se ei onneksi, se ei osu teille. Se menee tonne sivulle, toiseen sivuun. Okei. No, that's good. Paitsi kun toi täyttyy, niin sit se tulee sinne. Se on jumissa. Noi, nyt se ei koskaan pääse sinne. Jes, kuinka paljon sulla on rahaa? Mulla. Niin. 9 silveriä. No mitä, jos mä käyttäisin joku otioni menemään pois, mä wormholaan takaisin, niin mä voisin viedä rahat talteen. Joo, no. All right. Oh shit. This. Get this. Did you get this? Pur, onko siulla rahaa? Siinä se nymppi on. 35. Oh shit. Nymppi is back. Oh fuck off, shit on fuck. Mä menen helliin, wish me luck. Okei. Okei. Mä on 20 kultaa. Go to hell. Yes, I will go now. And I'm coming here, yeah. Kuollaanko mä tohon slimeen? Ei slimeen, kun bättiin. Mitä mä sanon bättiin slimeen? Hyvä minä. Bat, slime, what's the difference? Health check. 240. Soon dead. 240. Mulla olis niinku... 220. Mä menen hakemaan tuolta Hellforge. Slurve. Mä en saa kaivettu tätä. Saanko mä sen pommilla? Mä teleporttaan sinne ylös. Myös. Puura, älä kuole. Mä haluun wormhaulaa sen kohta takaisin. No, oliko sulla joku helttikrystalli mulle? No. En pysty. Sitten siellä tarvitaan parempi kuin kultana. Huhhuh, tää ei me minnekään. Mitä voida tehdä täällä? Tuo pättikään ei ota mitään rahaa. Otin yhden nappeen. Sitä tekee 100 nappeen! Away from me! 100 nappeen. Miks mulla on yksi kultakolikko? Sulla oli kultaa. Mä pistin ne kaikki chestiin. Sä sait jostain kultaa. Mistä hitos? This is not hard. Se on kysymys. Mutta kuka haluaa life crystallin? No nois, mä kooklaan sen help. Mä haluun help crystallin. Time for Google. Mitä Hellforgen kaivamassa vaadittiin? Yes, very cool. Do it again. Join the party. Ah, yeah. Let's go. Yay. Hellforge can only collect it with Deathbringer Nightmare Pickaxe, so better. Okay. Eli meidän pitäis aivo. Niin. Beat my brain. Big brain moment. Confusion. Mä saan tehty flaming maze. Siinä yhdistetään maze ja 100 tortsia. Oh shit. What the fuck? Sounds really? Great. No. Whoa. Mikä se damage on? 18 silti, mutta se sytyttää viholliset tulee. That's pretty good. Miks te on tässä? Why is this here? Why not? Mä unohdin se sinne, sori. Nyt mennään. Exploit kai säkin juosu siitä. Totta kai. We will go where no man has gone before. Yes. Tuleeks sit mikään semmonen... Yes, yes, se on. Goodbye. Mä melkein pääsin siihen chestiin.